Moi! Niin, mun pitäisi tää sanoa teille, että tänään mulla piti tulla se pessu, se 50 tilaajan pessu. Ja mut mä nyt kun mä kuulin tänään, kun mä tulin koulusta, että mä oon saanut postia ja mä epäilen, että mä oon saanut teiltä postia. Ja ja mä ootin, että mä olisin saanut ne hakee. Ja että mä olisin, jos ne olisi ollut niinku teiltä, niin mä olisin lukenut ne niinku videolla, että se olisi ollut yksi mun niinku pessuun kuuluva juttu. Mutta kun niitä en tänään kerennyt hakee, niin mä ajattelin, että mä teen sit huomenna sen pessun. Ja laittakaa mulle random kysymyksiä, ihan minkälaisia vaan, koska mä haluan teille vastailla kysymyksiin siinä pessussa. Ja sit laittakaa mulle jonkinlaisia haasteita, jos te haluatte, että mä teen jonkinlaisia haasteitakin siinä videolla. Mulla on yksi haaste, minkä mä oon jo miettinyt, mutta mä haluaisin enemmän siinä tehdä. Joten laittakaa mulle sellaisia haasteita, mitä te haluatte, että mä teen siinä pessuun. Ja tää oli nyt vaan tällainen tiedote sen takia, että te ette luule, että mä oon jättänyt pois tekemättä sen 50 tilaajan pessun. Mä kyllä teen sen, mutta mä teen sen huomenna sen takia, koska mä epäilen, että mä oon saanut teiltä vanipostia ja mä haluan lukea ne teille. Ja kun mulle tuli tänään semmonen paperi, mitä äitikin näytti, että mulla on tullut joku iso, suurkokoinen kirjeposti. Ja mä epäilen just sen takia, kun siinä luki silleen, että kirjeposti, niin mä epäilen, että se on teiltä, tilaajoilta tullut. Niin huomenna mä haen sen, ja sit kun mä oon hakenut sen, niin sit mä teen teille sen 50 tilaajan pessun. Mut joo, eipä mulla tässä ollut mitään muuta kuin tiedottaa vaan sitä pessusta ja pyytää teille sellaisia, että ehdottaisitte mulle minkälaisia haasteita te haluaisitte, että siinä pessussa ois ja silleen ja laittakaa random kysymyksiä, koska mä haluan semmoista kyselyä haluan teiltä vähän kysymyksiä, niin että mä sitten voin vastailla teille kysymyksiin. Ja mä varmaan luen kans siinä ehkä random kommentteja, mutta jotta tää pessu, minkä mä teen teille huomenna, niin jotta tää pysyy edes pikkasen salassa, niin mä en ihan kaikkea halua kertoa. Että mitä mä siihen vielä on tehnyt, tai miettinyt siis. Mutta tää oli nyt sitten tässä ja muistakaa laittaa nyt niitä sit tonne alas, niitä random kysymyksiä ja haasteita, mitä haluatte nähdä huomenna pessussa. Mä valitsen niistä sitten parhaimmat ja silleen, mutta joo, moi! Sitä vaan piti vielä sanoa, että jos haluatte päästä videolle tai haluatte puhua mukaan puhelimessa, niin laittakaa mulle joko Instagramiin tai johonkin. Jos ette halua julkisesti laittaa numeroonne, niin laittakaa vaikka johonkin Instagramiin tai johonkin. No laittakaa vaikka Instagramiin, niin laittakaa puhelinnumero tänne. Niin mä otan niistä jotkut numerot ja varmaan soitellaan ehkä tilaajalle. Sellaista.